Ensimmäinen sato kaura 2.0 on kaupan hyllyllä ja toistainen löi kovaa vauhtia maahan. Tällä lohkolla kulminoituu aika lailla kaikki, mitä siihen tuotantotapahan kuuluu. Eli se esikasvina herne, kukkiva kasvi, pölyttäjäystävällinen, ja herne on sitonut tämän kasvin tarvittavasta typestä useamman 10 kiloa hehtaarille. Ilman esikasvihernettä tätä lannoitetaan taas noin 75 kiloa, 80 kiloa hehtaarille, ja nyt riittää 50. Lisäksi täällä on meillä nyt uutuus täällä kylvökoneen aisalla, helpottaa vähän keräjäkasvien kylvyä, eli sieltä menee apilaa ja raiheinää tuonne keräjäkasviksi kauran tyvelle, ja apilan tehtävä on sitoa typpiä, eli sitoa tästä ilmakehästä yhtä maailman yleisintä alkuainetta, eli typpiä kauran ruuaksi, ja raiheinän tarkoitus on sitoa hiiltä ja kerryttää eloperäistä aineesta maaperään. Sinne sitä menee. Toivotaan suotuisia keliä. Hyvää ruokahalua.